Rikonen vastaa Väinö. Ja valtavia tuloksia tänään, siis Veijo Rikonen veti maailman mestaruuden tuohon vaakavetoon 176,8 kiloa, Jussi Väck Lappilasta 160,8 kiloa, 16 kiloa Rikosen Veijolla vahvempi tulos tuossa vaakavedossa, mutta se ei merkitse mitään silloin, kun ollaan tässä henkilökohtaisessa otatuksessa miesmiestä vastaan. Tämä on niin eri lajeensa, tässä kyllä on aivan eri lähtökohdat. Tuomari ottaa homman hallintaansa ja hyvä yleisö, nyt sitten voitte vähän luukuttaa ihan hetken päästä, kun vähän herrat ovat vetämään, niin olkaa mukana juonessa oikein reppain mieli, niin jää mukava muistu siitäkin, että nyt mennään. Mestaruus 2012 Hämeenkoskella, Sormikoukku, kisan finaali, hyvä yleisö, tässä mennään hetken päästä. Finaali 2012 miehessä. Onneksi olkoon Veijolle, onneksi olkoon Jussille, aivan mahtava veto. Kerta kaikkiaan, että yksi parhaampi mitä on koskaan nähty. Voimaa ampumassa.